Miten kotitalousvähennys toimii? Lämpimästi tervetuloa Kuluttajaliiton tietoiskuun. Minun nimeni on Juha Börlin-Pumel ja olen Kuluttajaliiton pääsihteeri. Tämän tietoiskun mahdollistaa palkansaajasäätiö. Mutta nyt mennään itse asiaan ja kysytään, mikä on kotitalousvähennys ja miten juuri sinä voisit hyödyntää sitä. Kotitalousvähennys Suomessa on veroetu, jolla kannustetaan teettämään työtä esimerkiksi kotona tai vapaa-ajan asunnolla. Miten kotitalousvähennystä sitten saa? Kotitalousvähennyksen voi saada, kun ostaa tiettyjä palveluita esimerkiksi yritykseltä tai palkkaa työntekijän. Palvelut voivat liittyä kotitaloustöihin, siivoukseen, ruoanlaittoon, pyykinpesuun tai hoivaan ja hoitoon, kuten lastenhoitoon, vanhusten tai vammaisten hoitoon. Työt voi liittyä myös remontti- ja kunnossapitotöihin, kuten asunnon tai vapaa-ajan asunnon kunnostamiseen. Kotitalousvähennystä voi saada myös tietotekniikkaan liittyvissä asennustöissä, esimerkiksi tietokoneen ja verkkoyhteyksien käyttöönotossa. Kotitalousvähennys tehdään ensisijaisesti valtion tuloverosta. Vähennys tehdään sekä pääoma- että ansiotuloista siinä suhteessa, mikä on näistä tuloista maksettavien verojen määrien välinen suhde. Jos vähennys ylittää tuloveron määrän, vähennetään ylijäävä osuus kunnallisverosta, sairasvakuutuksen sairaanhoitomaksusta ja kirkollisverosta. Jos sinulla ei ole riittävästi veroja, joista vähennys voidaan tehdä, esimerkiksi olet pienituloinen tai eläkeläinen ilman pääomatuloja, et valitettavasti voi hyödyntää kotitalousvähennystä ainakaan kokonaisuudessaan. Vähennys ei myöskään siirry seuraaville vuosille. On myös tärkeää muistaa, että kotitalousvähennys koskee vain työn kustannuksia, ei materiaaleja tai matkakuluja. Kuinka paljon kotitalousvähennys sitten hyödyttää taloudellisesti? Vuonna 2025 kotitalousvähennyksen enimmäismäärä on 1 600 € henkilöä kohden. Jos katsot tätä videota jonakin muuna vuotena, muista tarkistaa kyseisen vuoden vastaavat luvut. Vähennyksen määrään vaikuttavat seuraavat tekijät. Työn osuudesta voi vähentää 35%, jos palvelu ostetaan yritykseltä. Jos palkkaat työntekijän, tällöin vähennyksen määrä on 13% maksetusta palkasta ja lisäksi voi vähentää työnantajan maksamat sivukulut. Vähennyksestä vähennetään ensin 150 € omavastuu. Poikkeuksena tähän on öljylämmityksestä luopumiseen liittyvä korotettu kotitalousvähennys, jossa enimmäismäärä on 3 500 € vuodessa. Tässä tapauksessa työn osuudesta voi vähentää 60% yrityksen teettämänä tai 30%, jos työ teetätetään palkkaamalla työntekijä. Entä kannattaako kotitalous vähennettävä työ jakaa 2 kalenterivuodelle? Kotitalousvähennyksen jakaminen voi olla hyvä tapa hyödyntää vähennyksen maksimi. Koska vähennys on vuosikohtainen, voit maksimoida hyödyn jakamalla työn kustannukset 2 eri vuodelle. Esimerkiksi teet kotiisi ison remontin loppuvuonna ja maksat osan laskusta joulukuussa, sitten maksat seuraavan erän laskusta tammikuussa. Tämä tapa mahdollistaa jopa 4 500 € vähennyksen, jos 2 henkilöä hyödyntää vähennystä molempina vuosina. Kotitalousvähennyksen jakamisessa on kuitenkin oltava tarkkana. Kotitalousvähennys on tarkoitettu vuosikohtaiseksi, joten sitä ei kannata yrittää maksimoida keinotekoisesti pyytämällä esimerkiksi 2 eri vuosille ajoittuvaa laskua. Keinotekoisia järjestelyjä, joilla pyritään jakamaan 2 vuodelle tosiasiassa ensimmäisen vuoden aikana tehdyn remontin kotitalousvähennys, voidaan pitää jopa veronkiertona. No, voiko kotitalousvähennystä käyttää jopa vapaa-ajan asunnolla? Kyllä. Kotitalousvähennys koskee myös vapaa-ajan asuntoon kohdistuvaa työtä.
Edellytyksenä on, että työ liittyy huoltoon, kunnossapitoon tai perusparannukseen. Työtä ei tehdä uudisrakentamisessa, sillä uusien tilojen rakentaminen ei kuulu vähennyksen piiriin. Mutta ketkä kaikki voivat hyödyntää kotitalousvähennystä? Kaikki omistajat voivat hyödyntää vähennyksen, jos työ kohdistuu heidän omistamaansa asuntoon tai vapaa-ajan asuntoon. On hyvä kuitenkin huomioida, että kotitalousvähennystä ei voi saada taloyhtiön kunnossapitovastuulle kuuluvista töistä. Myös asunnon käyttäjä, esimerkiksi vuokralainen, voi saada vähennyksen, jos hän maksaa työn kustannukset itse. Vähennystä voi jakaa puolisoiden kesken. Myös täysi-ikäinen lapsi voi tehdä vähennyksen, jos hän maksaa työn. Myös etävanhempi voi saada vähennyksen työkustannuksista, jos työ liittyy esimerkiksi lapsen asumiseen hänen luonaan. Huomaa kuitenkin, että vähennystä ei voi hyödyntää julkisilta toimijoilta, kuten kunnalta ostetuista palveluista. Tässä vielä muutamia käytännön vinkkejä. Pyydä lasku eriteltynä, työn kustannukset ja materiaalit erillään. Valitse ennakkoperintä rekisteröity yritys. Vain näiden yritysten tekemä työ on vähennyskelpoista. Patentti- ja rekisterihallituksen ja Verohallinnon yhteisestä yritystietojärjestelmästä osoitteesta ytj.fi voit varmistaa, onko yritys rekisteröity ennakkoperintärekisteriin. Jos palkkaat yksityishenkilön, vastaat myös palkan sivukuluista. Ilmoita tiedot ajoissa verottajalle. Vähennys haetaan veroilmoituksella tai verottajan verkkopalvelussa osoitteessa vero.fi heti työn valmistuttua. Toivottavasti näistä tiedoista olisi sinulle hyötyä. Muista, että kotitalousvähennyksestä saa myös paljon tietoa internetistä luotettavista lähteistä, kuten verottajalta. Jos haluat henkilökohtaista juristitasoista neuvontaa muun muassa asumisen asioissa, liity Kuluttajaliiton jäseneksi. Jäsenenämme saat neuvontaa kuluttajan oikeuksiin liittyvissä kysymyksissä. Lue lisää www.kuluttajaliitto.fi/liity. Kiitos, että katsoit tämän videon. Kurkkaa myös muut asumisen talouteen liittyvät tietoiskumme YouTube-kanavaltamme.